Tervetuloa Halloween murusiin. Metallimiehi. Metallimiehi. Mitä? Metallimiehi. Mikä vittu metallimiehi? En mä tiedä vittu. Mikä on medan? Don't play alone. Palataan movie night. Meillä on leffailta. Toitko popcorn? Eh. Vittu. Mulla oli kyllä japanilaisia karkkeja tossa, mutta... Mä en kuule mitä. No, hetkinen, pitäis hetken aikaa tätä. Vittu varmaan kuuro. Hetki pieni, nämä olivat teknilliset ongelmat. Kiitos. Chinese market. South Sea. China. Ai ja. Uudet tallennetut tiedot. Hei, mä kuulin. No siis on tässä... Mitä vittua? Player 1, Player 2. Pystyisikö muuttaa nimeä vai? Pysty. Ben. Is. Man. No tää on nyt Ben Isman ensimmäinen. Okei. Okay. Laita sä oma nimes. Laita sä oma nimi. Klik, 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 klik. Tää on varmaan sitten Pus. Pus. Jorma. Pussy Jorma. Okei, okay, millä helvetillä tää menee eteenpäin? X. Tuolla, eredi. Ben Isman. Kato perkele. Niin, sä oot palitannut. Hei, tää on tää vitun jäämies. Conrad. Eiks toi se jäämies? En mä tiedä. Vähän tutun näköinen. Joku näytteli. Joku näytteli. Mä haluan pelaa Conradilla. Conrad. Kenellä sä pelaat? No, jos se on Pussy Jorm, ihan sama. Ota joku. Mä haluun. Mä otan tää blondi. Sä saat ton. Kukaan ei halu. Vittu, mä joudun pelaa tällä. Last man out. Hetkonen. What? Se hetkinen. What? Kuka, okay. Niin, kuka vittu on Alex? Missä vitussa on Alex? I don't know. Huh? Alex is a ghost. Hetkonen. Okei, mä en sanonut. Okay. Niin, kato, se voi olla, jos ne on jossain samassa, niin se niinku kuin movie night, niin... Okay, ei välttämättä anna sit... Jokainen pelaa omaa hahmoa. Niin. Ei anna käyttää. Nyt kun vielä muistais, mitkä ne mun hahmot oli. Siis mulla on jäämies Quantum Breakista ja sitten se... Mulla oli Team Kiintiö. Team Kiintiö? Oi vittu. Ai helvetti. Mut hei, ainakin tällä kertaa Kiintiö-porukka selvii hengissä, koska sä pelaat. Ei välttämättä. Voi vittaa muuta kovaa. Mikit ottaa läpi. Ikä. Ottaa. Have some faith on your devices. Helvetis. Oli vittu no. Beat Saberi huutaa, ei ottaa läpi kyllä. No. Press F to respect. Kirjoittakaa, kirjoittakaa kommentteihin F. Let's pay some respects. Maija hii. Mitä? Only you. Ei ollut vai? Ei. Wait, ollaanko me näissä vai? Joo, me aloitetaan sillä, että me button mashataan tuon arkusta vittu. Eikö mä mietin, että tää on niinku se klassinen, että näytetään mitä tapahtuu ja... This is the end. Tää on loppu. Tähän te päädytte. God damn it. Tää on vaan tarina, että miten te päädytte sinne. Niin. No. Alright, Buster. Tähän mosey back on the ship. Wow. That's dope shit, bro. Wow. Charlie haluaa olla tänään vähän rasistinen runkkari. Mut ei, meillä on teitä varten tää tekstitys, koska me kuitenkin puhutaan päälle. Niin, joku olisi kuitenkin valittanut. Niin olisi. Jos pituttaa, niin voi laittaa mutelle. Siis mä veikkaan, että tää tulee olemaan vihatuin sarja, koska todennäköisesti suurin osa jengistä kuolee. Ja siellä te pelaatte tätä miksi väärin. Miksi teit noin? Niin. Te pelaatte tätä väärin.
Mut mitä jos me otetaan agendaksi tappaa kaikki? Tell, millä vittu... vittu R. Toi on tosi ärsyttävä systeemi. Ja se on R. Right. Will he, joo. Everything's gonna be alright. I'm your fortune teller. Vittu toikin on ihan bullshitti. Hetkonen. Dragon or bamboo? Dragon! Kiitos. You're gonna die. Look at this tile. Now look at me. Look at back to the tile. Look now back to me. Hold. Kerro mitä näet. Sitten, huh? Flip it, pop it, twist it, turn it. It's a fish. Se on kala. Okei. Okay. Lohi. Mitä sitten? Laitetaan. Päästään irti. Laitetaan se takas. Pidä tumpu. Nyt se kääntäisi ympäri. It's not a fish. On toi Kiina, en pysty... In Chinese. Mieti kun jos meillä ei olisi tekstejä ollenkaan. Niin. Sellaan, mitä vittu. Jumalauta, kun jätkät puhuu päälle ja vittu tää puhuu Kiinaa. Niin. Mandariinia. Ja nyt ne mandariinin Kiinaa puhuvat tosiaan, vittu hiljaa. Hey, what does that mean? You're gonna die. Threats updated. Altruistic. Mitä vittu? Aha. Huh? Siis mitä vittu? Hei. Mikä toi? Mikä? Tuolla oli jotain. Insecure. What? Ei jumala, nosta mun penis. Varoitte sen silmä. Oh my god. Holy what shit. What the fuck? Aha. Bearings. Okei. Okay. Give it secret. Let me get going. Oh yeah? Let me get going. Kissy you. Hi. Arigato gozaimasu. Gozaimasu. Kawaii. Konnichiwa, mika des. Give it a whirl. Give it a whirl. Okay, mit. Dude, not cool. We get this out. Good governor's maa, vittu. Älä sille. Prrkele. Tää se prrkele. Nakkikiskuppe. Sieltä lähtee tolle he käski heeri. Aha. Bish, please. Yritänyt hei. Smack that. Ai siinä on timeri. On vai? On. Oho. Kutees. Jumalauta. Motherfuck. Se yrittää lyödä mua. No, näköjään. Ihan bullshitti. Tehtyis... Mitä? Mähän osaan tapella. Pistä paskaks. Irrota se pää. Kato. Aika laiska tollanen alakoukku. Ui. Sieltä tuli turpaa. Ai jumalauta. Näkiks kukaan sen rekan? Se postaa vielä sen. Ja se meni vähän nopeammaks. Have a nice day. Jatkaa sen vittu. Maybe not. Come on, ask another question. Really need to get insecure, selfish, reckless. Oi kiva, mä palaan niinku aivan mahtava hahmo. Toi on kyllä aika siistiä. Mihin tota aikajana tää? Tai mikä? Sanotteko tässä jotain vuotta? Mihin ei, tää oli? Ei tässä mitään vuotta vissiin sanoa. Joo. Tää on aika prehistoric. Ja World War 2 aika. The Ark of the Covenant. Kyllä. Indiana Jones. We have our top men working on this. Who? Our top men. Top men. Top men. Women. Hetkinen, missä selvetis? Se taisi olla kyllä. Joo, se oli kadonneen aarteen metsästäis. Toi kohtaus. Olisikohan ollut? Joo. Oli, kun kolmosessa ne ei palkannut indiä missään vaiheessa. Oli se saksalainen. 50 cents. I need about 350. I need about 350. Älkää ottaa pelko, pojat. Jaha, no niin. Turpa kiinni. Hyvää yötä. Kun mä saan tän. Ääte, ootko sä lääkäri? Ootko sä tohtori?
Kyllä, kauhean kiukkunen jäbäts. On se vähän. Aino, eikö noin kersantit ole aina? No jos mä olisin saanut kesunapit, niin mä en olisi ollut kiukkunen. Se olisi tullut vaan aina vitu vihan. Mä olin vittu lepponen äijä intis. Huomatkaa painosanalla olin. Niin, mä olin. Mä en oo enää intissä. I used to be. Mä en oo enää intissä. Lag! Ei vittu, toi salama aiheutti lagia. Se herätti kuolleet. Et oo tosissas. Ei kun ne vaan vuotaa. Kirjaimet vuotaa. Vai onks tuo ruumiit? En minä vittu. No näyttää ihan ruumisarkuilta. En mä se edes pissi ollu, se on noin biohazardia. Oh. Nää on ruumisarkkuja. Oh wait, vittu nouseeks ne zombeina ylös. Oh, it's one of those games again. Taas zombipele. Hetkonen, löikö se edes oikealle puolelle? Eihän se löynyt. Niin, mun mielestä se löi niinku vasemmalle. Eiku siis se löi oikealla kädellä päin niin vasemmalle. Näköä. Eiku siis. Niin, no, vasemmalle puolelle naamaa. Ne. Mitä helvetti? Increase the sedation. Jaha, me lähdettiin saman tien jo. Mut? Joe, sick bay. Hetkonen. 1.36 a.m. June 22nd. Okei. Okay. Mä voin liikkua. What is this? Valokuva. Otta, kuka vittu tää pikku runkkari on? The Pops. Ai, come back se on soon. Se poika. Kuka tää pikku runkkari on? Who's the little motherfucker here? It's your son. Vittu, katsokaa humalassa. Voi vittu, se ei jumala. Ei jumala. Siis, katso perkele. Kyllä. Holy shit. Milloin naama vinos? Okei. The fuck? Hey, 350. God damn, Loch Ness Monster! See, there's your money. Ihan kun mun pitäis ottaa tuo avain vai? What is this? It looks like a key. Laitetaan it takas. Walks like a key. Eiku mitäs? Looks like a key, walks like a key. It must be a duck. Voinko mä ottaa sen naamasta kiinni? Hei, kato! Kato! Sinä oot tähän Lauri Tähkältä, vittu. Mä tahdon ribin Ei kato, sillä oli avain. Se oli kätevä. Hetkinen, minkä takia se oli. Wait, mitä vittua? Miksi se oli tuolla kopissa kuolleen, jos sillä se avain taas? Sitä mä just niinku mietin, että miten helvet. Jos mä menen tänne. Se on laittanut ton lukkoon, sitä mennyt tonne komeroon kuolleen. Kato vittu tää ilme, että se on. Mut se on not the sharpest tool in the shed, kato. Mun ei pitäisi tehdä tollasia vittu kameraheilautuksia, saatana. Toi se näin. Ei vaan vittu. Se, että mä käännän eka kameran pois ja sitten mä tuon sen takaisin, niin siellä on haamu. Ja, niin joo, just näin. Mä unohdin täysin, että tää on kauhupeli. It's one of those games again. Howdy, Charlie. Howdy, Charlie. Just get me out of here already. Give me out of here. Eiks ne? Oh, yeah. Me too. Miten vittu sun? Sä oot ollut satana maissa koko ajan. Me too. Mitä vittu täällä tapahtuu? Moonwalk, master. Meillä ei ole mikään kiire. Mitä tuolla? Onks tossa lattialla verta? Niin, se on punainen matka. Huis saatana. Mä säpsyn. Mä säpsähtelen täällä. Ups. Kiit. Hetkonen. Press X in time with the heart. Aha, okei. Kalmatua. Eli siis mitä? Eli tää on ku. Toi, mikä pop, tää? Pop. Mikä se kop, peli on Xboxin, missä ammuttaa? Holy mitä? Shit. Guitar Hero. Ei ku, niitä raketteja. Boom boom rocket. Boom boom rocket. Pysyks mä kolmina? Se kersantti irvistä. Sitä vituttaa joku. Holy shit. I'll cock my gun. Oi vittu. Oi vittu. Don't you miss now. En tiedä. Okei. Okay. Okei. Okay. No ykkä. Aikamoinen mielenkiintoisen pulssi tuon kaveri. Joo.
Ai vittu, GH-tkin pystyy pelaamaan muuten ohjaimen kanssa. Hyi helvetti, niin pystyy. Mä olin ihan ok siinä. Hardi pystyy pelaamaan, mutta ekspertti ei. Niin kun piti ottaa se X mukaan. Oi jumala. Ei, se oli se jousiosasto. Jousiosasto. Vittu, sehän, siltähän se kuulosti. Ei, kato, täällä on jotain. Siellä, look, there's a flashing light, let's go straight at it. Hallo? Hallo? Help! Charlie. Charlie! Charlie! Take me to candy bun, just candy cave, Charlie. Just candy. Hui saatana! Fuck no. Mikä vittu on fubar? En mä tiedä, eikö se on kaikki jenkin sotilaat aina hokee fubar. Fubari tai Semper Fi. Uza. Tai Stay Frosty. Stay tai Frosty. Eiköhän kaikkea muuta. Niillä on ihan vitusti kaikkea. Niin paitsi että nekin taitaa He Who Dares Wins. Sekin on yksi, mutta se taitaa olla brittiä. Ja se on ilman joukkoja. Buckley. What's wrong with Buckley? Fit as a fiddle. Poor fucker. Look at them eyes. They're blank. Kirmasta blank stare. Sorry, bro. Nyt tulee kuuteen ja painaa neljöä, että sä et kompuroilla. Sitten kolin, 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 kolin. Keep it quiet. God damn it. Vittu, mä toivon, just että mahtui tosta välistä noin sämpylät kainalus. Op, väärä nappi. Old Alex. No, mennään tänne päin. Jääpä jakaantu. Never split the party. Never split the party. Okay, se on mitään. Rule number one of survival. Joo. So, no. Ehkä. Mitä täällä? Piilo. Mä oon poissa kuvaruudesta, niin mua ei nähdä. Automaattisesti piilos. Voidaanko mä lähteä autolla vaan pois? Vaikka me ollaan laivassa. Jos se on hybridi. Jos se on hybridi. Huissa! Eikä. Miksi mä en ollut pelaa tätä? Fucking horror games with kids. Jos mä... Tää on niinku Fieri all over again. Ai vittu se Fieri. Vittu ne. Siis kaikki kauhupelit, missä on lapsia perseestä. Se oli aivan mahtava se Fieri. Varsinkin se rappu, tikaput kohtaus. Joo. Se oli niin vitun. Kiipen rappu se tuli. Eiku alaspäin. No ihan sama vittu kumpaas. Eiku siis se oli, että sä meet rappu tikapuihin, käännät, se kääntyy, sen jälkeen se kattoo alaspäin. Ottaa ne ekat askeleet, nostaa katseen ylöspäin ja samalla liikkuu alaspäin, niin se näkyy se almasi. No. Vittu mä säkähdin sitä ihan saatanasta. Mikä ei sinällä varmaan yllätys kenellekään. Clive Barker's Undying oli kans aika kova kauhupeli silloin aikana. Miksi mä en saanut asetta? No, itse asiassa hyvä kysymys. Ei tarvi vastaa. Siis sullahan se ase on, eikö vaan? Onko? No, eikö toi ollut se stupid friend, millä ei ollut ase? Wow, mä muutuin näkymättömäksi, näit sä? Joo. Ninja vanish. Se Harry Potterin invisibility clock. Let's kill the little bastard. Dead. But if it is a kid, you can't kill a kid. Charlie! Charlie's dead. Hetkinen, minä se... Charlie... Hetkinen. Missä se vitussa se yksi on? No se oli Charlie. Siinä se oli kuolleena. Wait, what? Eikö se ollut vittu sun Eikö se ollut siinä takana äsken? Jep. Hello, I'm a little jumpy kid. I'm a zombie with a knife. Nope. Well, shit. Kaikki meni läpi. Well... Shit. Oh. Cool.
mitä vittu tässä tapahtuu? Se katto sua pahasti ja sä kuolit. Ok. Sellainen sydänkohtaus. Voinko mä painaa X-ää? X-ää kolmaan itteni. Stay calm. Try again. Make the heart beat again. Ei tää toimi. Ei tää toimi. Faija oli merivoimessa, niin se teki tota... Ai morsitusmies. Joo. Messenger. Mitä vittua täällä tapahtuu? What the fuck is this shit? Vittu nää ilmeet. Jumalauta. Nää tekstuurit tulee. The power of Christ compels you. Ristu se marore. Okei. Okay. Alrighty then. What the fuck? Silikön leukavina. Ehkä siis se on sen pikkuskirjan supervoima. Leukavino. Joo, kaikille leukavino. Se olisikin hyvä supervoima. Okei. Okay. Nää on kivoja kuvia. On, on. Mä dikkaan näistä kuvista. Mä voisin homma itse tuon. Kotiin kanssa tollanen. Iskä, mitä ne on narut tossa? Mitkä joo, ne on hyppynarru, ne on vaan talvisäilyssä. Hihi. Siellä vedetään. What the fuck? Sean Ashmore. Se oli Sean Ashmore, joo. Ashmore. Joo, se on ollut... Se oli X-Menis jäämies ja... Sit se oli tossa... Quantum Breakissa se päähahmo. Se on täytyy vitusti tykkää tällaisista peleistä, missä se niinku lyödään niinku hahmoksi. Joo. Ja nää neljä muut näyttelijä mulle ei vittu mitään tietää, onko tänne on. Nope. Hetki aikaa Russell Juen, mä olin, että Kurt? Ei. Kurt Russell. Vittu siis se olisi ollut kova. You did a marvelous job. Olisikohan tässäkin toi... Mikä vittu se äijän nimi nyt on? Stormare. Peter. Peter Stormare. En mä usko, että toi äsken oli kummitus. Supermassive Games. Graham Retsnik and Larry Fessenden. Mikäkään bändi tää on? No, kyllä me se tiedetään siinä vaiheessa, kun tää menee YouTubeen ja sieltä tulee copyright strike. Jei! Tai ei sieltä strikea, tuossa tulee content ID-match. Jason Graves. Jason. Jason. Javes. Tää on nallipos vai siis. Conversation with Death performed by Kemmis. Conversation with Death? Joo, mä veikkaan, että se on tää biisi. Aa. Kuulostaa ihan hyvät biisit, mä voisin jälkeen Spotifyhissa listalle. Mun lista on tällä hetkellä, että siellä on noit... Hello! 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 Hyvä. Kiitoksia. Mä en thanks. Tiedä, mikä toi sana on. Repository. Tää onkin hyvä kysymys. Repository. Onko se joku niinku kokoelma? Jaa. Jaa. I would like to read you a book. This one's called The Death of You. I'm the curator of stories. Stories uh-huh. of love and hate, greed and beauty, life and death. Mennään sen sanoa, että sanoit noin jo kerran, mutta se olikin love and hate ja life and death. You see, this tale is only part written, and the choices you make will complete it. Kiva. Laiskaa käsikirjoitus. No, on aika laiskaa. Jumalaa. Mitä seuraavaksi? Pitää mun vittu piirtää teille tää peli. You see, we each make decisions according to our own moral compass. We have to live with those decisions or die by them.
We're fucked. Mä kuulostaa vähän siltä, että mä kuolen niitä. We're so fucked. But you shouldn't fear that. It is after all inevitable. Mä sanoin, että ne vitun neljä arkkuu. Meitä on viisi heppua. Kuka meistä on murhaaja? Se on se oikea kysymys. Ei se kukaan ollut. As in life, tuski. Konsert kuuluu. Ne pelaa siellä jotain. I will affect others. Ai. Eli mä pystyn kuseen sun pelit kans. It's a team effort, bro. What the fuck? Possible futures. They may just help you to make better decisions. You have chosen poorly. Mutta jos me halutaan kaikki hengiltä, niin... Ai se oli niinku meidän päätavoite tällä hetkellä. En mä tiedä. Tapetaan kaikki. Alkaa kuulostaa siltä. Jumala, tää kaveri niinku osaa lukea mun ajatukset. Niin, että pystyy cleanaamaan meidän sotkut. Joo. But we didn't make no mess. Shit. Pussi Jormus, your turn. Ensi kerralla. Puska Jorma. Se slip fell off the general.